Hello and welcome to this how to guide video on Adobe Captivate and more specifically our case video Let's Present Value. I'm going to show you the steps in Adobe Captivate which made our interactive video possible. This is not a total tutorial about Captivate's all functions, but more straightforward guide on our video making steps. My name is Riku, and this video is produced by Sykli Environmental School of Finland in Nord Plus funded program Greener Future. So, let's begin. No niin, nyt ollaan saatu Adobe Captivate avattua ja heti ensimmäinen juttu, että saadaan projekti aloitettua, niin klikataan täältä New ja valitaan näistä 6 eri vaihtoehdosta tämä Responsive Project. Ja klikataan Create. Näin. Ja tämä aloitusnäyttö näyttää todella simppeliltä tässä Captivatein aloituksessa, mutta täältä alhaalta kun klikataan aikajana auki eli timeline, niin nähdään kaikki, mitä täällä slaidin sisällä tapahtuu aikajanan puitteissa. Ja sitten täältä oikeasta yläreunasta klikataan Properties, eli ominaisuudet, josta sitten nähdään tämän slaidin kaikki ominaisuudet ja pystyy muokkaamaan esimerkiksi slaidin pituutta ja niin edespäin. Ja täällä vasemmassa reunassa on sitten tämä kuvakela, mistä näkyy sitten nämä kaikki erilliset slaidit numerojärjestyksessä, vähän samalla lailla kuin PowerPointissa. Ja nyt tähän alkuun mä voisin näyttää, että millä tavalla tähän lisätään sitten video. Ja sitten mennään tänne mediaan täällä yläpalkissa ja klikataan tuosta video. Ja nyt kun me halutaan tälle tietylle slaidille vain video, niin klikataan slide video. Ja sä voit vaikka omalta koneelta ladata videon tai YouTubestakin, jos haluaa, mutta mä nyt lataan omalta koneelta täältä yhden klipin, tosta noin, ja klikataan OK. Noin, ja nyt se video tuli tälle slaidille, ja nyt tulee tärkeä juttu, eli tämä täytyy kohdistaa tämä video tämän layoutin valkoisten reunojen mukaan sopivaksi, koska muuten tämä video on aivan liian iso, ja sitten se näyttää todella hassulta ja hölmöltä siinä lopullisessa projektissa, eli noin, nyt se on kohdistettu oikein tämän layoutin mukaan. Ja missä tahansa vaiheessa, kun sä haluat tarkistaa, että miltä tämä sun projekti näyttää sitten lopullisessa muodossa, niin se tulee täältä Previewin kautta. Eli klikataan täältä ylhäältä Preview ja sitten Live Preview on Devices. Klikataan se auki. Ja Captivate tekee tämmöisen tilapäisen esikatselutilan, mistä voi sitten tätä linkkiä klikkaamalla nähdä, kun klikataan tästä playtä, että miltä tämä näyttää. Ja nyt tämä video näyttää juuri siltä niin kuin pitääkin, eli se on oikein kohdistettu. Ja tämän pystyy tekemään ihan missä vaiheessa vaan niin monta kertaa kuin haluaa. Ja tosiaan kaikki tämän meidän Let's Present Value-videon klipit on tehty tällä samalla tyylillä, eli vaan blank slide, jonka jälkeen lisätään sitten tämä itse video tähän slaidille ja sen jälkeen se kohdistetaan sopivaksi. No niin, seuraavaksi näytän teille sitten millä tavalla tähän Captivate-projektiin pystyy lisäämään sitä interaktiivisuutta, eli näitä kysymyksiä. Ja näissä meidän videoissa on käytetty muistaakseni 4 erilaista kysymysvaihtoehtoa. Ja ihan alkuun mä voin näyttää täältä Edit-valikon kautta nämä ominaisuudet, mitä pystyy tähän quiz, eli kysymystesteihin muokkaamaan. Ja täällä on tämä settings, eli asetukset. Täältä pystyy määrittelemään esimerkiksi sen, että sekoittuuko ne vastausvaihtoehdot aina joka kerta, kun kysymys avautuu, ja minkälaisia vastauslaatikoita sinne tulee, että voiko klikata clearia tai mennä taaksepäin tai skipata koko kysymyksen. Ja tämä on ehkä tärkeää, että täällä pass or fail vaihtoehdossa määritellään sitten se, että kuinka monta prosenttia vastaajan täytyy saada niistä kysymyksistä oikein, että se pääsee näistä kysymystesteistä läpi. Ja täällä on oletuksena 80, mutta me voidaan laittaa tähän vaikka 70. Ja itse asiassa muita asioita täällä me ei olla muutettukaan, eli tämä on ehkä se kaikkein tärkein, tämä pass or fail prosentti, mikä täällä on. Sitten klikataan OK:ta. Ja sitten kun me halutaan tähän projektiin
kysymyslaidi, niin sitten valitaan täältä question slide. Ja sitten tähän tulee vaihtoehto, että minkälaista kysymysesimerkkiä me tähän nyt sitten halutaan. Ja voidaan esimerkiksi vaikka laittaa true or false kysymys nyt, ja painetaan OK:ta. Ja sitten ne ilmestyy ensiksi tämä kysymyslaidi, ja tänne loppuun tulee sitten tämän koko testin tulokset, eli miten sä oot pärjännyt tässä koko testissä. Ja nyt kun me ollaan tällä kysymysslaidilla, niin ihan tuplaklikkaamalla esimerkiksi tätä tekstiä, tässä voidaan tähän laittaa kysymys. Tällainen ihan simppeli kysymys, ja sitten voidaan määritellä tänne vastausvaihtoehdot. Kyllä. Ja ei. Ja tämä sininen pallura määrittelee sen, että kumpi näistä vastauksista on oikein. Eli jos mä klikkaan tähän B:n kohdalle tämän sinisen palluran, niin silloin tässä oikea vastaus olisi ei. Mutta tietenkin me halutaan, että kun onko maapallo pyöreä, niin se on kyllä. Eli nyt se on oikein. Ja täältä ominaisuuksista täältä oikealta quizin kautta löydetään sitten, että kuinka monta pistettä esimerkiksi tästä tietystä kysymyksestä saa. Ja sitten tuleeko merkki, että sä vastasit oikein tai väärin. Ja sitten mitä tapahtuu, kun vastaa oikein. Eli tässä tapauksessa continue, niin silloin se menee eteenpäin sitten siinä videossa. Tässä pystyy myös määrittelemään, kuinka monta yritystä annetaan käyttäjälle. Laitetaan tuohon vaikka 2. Ja kuinka monta kertaa sitten tulee virheilmoitus, jos vastaa väärin. Ja tässä tapauksessa esimerkiksi, jos halutaan, että olisi videota aikaisemmin selitys siitä, että onko maapallo pyöreä, niin täältä pystyy sitten määrittelemään kirjanmerkkien kautta, että haluaako tai meneekö tässä videossa sitten taaksepäin tämä käyttäjä, jos hän vastaa väärin, mutta siihen voidaan palata myöhemmin. Ja nyt me voidaan mennä jo tässä vaiheessa taas katsomaan tuolta previewin kautta, että miltä tämä näyttää sitten lopullisessa versiossa. Täältä voidaan klikata nopeasti eteenpäin tuosta forwardia, niin päästään tähän kysymykseen suoraan. Ja jos tähän vastataan ei, niin kertoo, että väärä vastaus, voi yrittää uudestaan. Ja sitten vaihdetaan tuosta kyllä, ja nyt se meni oikein. Näin tätä pystyy käydä tarkistamassa, ja nyt tästä nähdään suoraan, että kuinka monta mulla meni kokonaisessa testissä oikein, eli nyt mä tästä pääsin läpi. Ja mä voin seuraavaksi sitten kertoa teille jotain muita kysymysvaihtoehtoja, mitä tässä on, mitä me ollaan käytetty. Esimerkiksi tuolta taas otetaan uusi question slide, ja otetaan sitten vaikka matching. Ja klikataan matching tuosta auki. Ja nyt tähän tulee taas vaihtoehtoja, että millä tavalla halutaan nämä kysymysvaihtoehdot näissä eri sarakkeissa yhdistää. Ja tänne voidaan laittaa näin. Tänne vaikka. Sitten toiselle puolelle laitetaan se toinen puolikas näistä oikeista vastauksista, eli vaikka noin. Ja sitten määritellään, että mikä näistä on oikein, eli Sauli Niinistö, niin tänne laitetaan B. Tähän laitetaan A, ja C meneekin sitten noin suoraan. Eli nyt tämä on oikea rivi tähän kyseiseen testiin.
Ja tätä matching-kysymysvaihtoehtoa pystyy täältä asetuksista sitten muokkaamaan esimerkiksi sillä tavalla, että sekoitetaanko tämän ensimmäisen sarakkeen vastausvaihtoehdot joka kerta, kun tätä kysymystä vastaaja katsoo ja yrittää vastata siihen oikein, mutta muuten täällä on aika samalla lailla nämä kaikki muut asetukset, mitä on aikaisemminkin käyty läpi, eli kuinka monta yritystä voi vastaajalla olla tähän tiettyyn kysymykseen, ja kuinka monta kertaa sieltä tulee väärä vastausilmoitus, ja mitä sitten tapahtuu, jos vastaaja vastaa oikein, tai sitten kun vastaa väärin. Ja tämän näkee tämän kysymyksen ulkoasun sitten taas tuolta Previewin kautta. Täältä voidaan kelata taas eteenpäin tähän. Ja noin on oikea rivi. Ja sitten näyttää, että se meni oikein ja taas päästään eteenpäin tässä videossa. Ja viimeisempänä kysymysvaihtoehtona näistä Captivatein kysymyksistä, mitä me ollaan käytetty, niin mä näytän teille, että miten tänne lisätään sitten hotspot-kysymys. Ja se tulee taas täältä, valitaan question slide ja sitten klikataan tuosta hotspot. Näin auki. Ja nyt tänne pitäisi saada jonkunlainen kuva, missä sitten näitä erilaisia hotspotteja on. Ja mä oon täältä ennakkoon valinnut jo tommosen kuvan, mikä voitaisiin lisätä tänne. Noin. Ja nyt on tärkeää heti tässä vaiheessa klikata tästä Unlock from the Fluid Box, niin silloin tätä pystyy liikuttelemaan melko lailla vapaasti täällä kyseisessä slaidissa. Ja tämä kuva, minkä mä otin tähän, niin tämä on valmiiksi tästä meidän NetValue-videosta. Ja tälle tehdään sama juttu tälle harmaalle laatikolle, missä on tämä Choose the correct one from the list of hotspots, niin tällekin myös laitetaan Unlock from the Fluid Box. Noin. Ja silloin näitä pystyy määrittelemään paljon helpommin. Ja tämä voidaan esimerkiksi heti pienentää. Noin. Ja saadaan tämä meidän iso kuva tänne paremmin. Tämä on näköjään aika iso, eli tätä täytyy pienentää jonkun verran. Noin. Nyt se näyttää aika hyvältä. Ja sen jälkeen sitten tänne laitetaan nämä hotspotit. Ja tämä hotspotti on aina täällä alussa hassusti piilotettuna täällä reunassa. Niin se täytyy saada siirrettyä pois tuolta. Sillekin tehdään Unlock from the Fluid Box. Eli kaikille näille hotspot-kysymyksille täytyy laittaa toi Unlock from the Fluid Box. Ja tässä tapauksessa voidaan nyt ajatella, että oikea vastaus on vaikka toi summa. Noin. Eli nyt, kun vastaaja vastaa tätä kohtaa siellä virallisessa videossa, niin vastauksen täytyisi mennä oikein. Ja voidaan mennä kokeilemaan, että onnistuiko tämä nyt tässä minun demossani. Sitten mennään taas tänne Preview. No ja nyt ollaan täällä Previewissa katsomassa tätä meidän hotspot-kysymystä. Ja mä määrittelin tuossa aikaisemmin, että pystyy ainoastaan klikkaamaan hotspotteihin. Eli jos klikkaa vaikka tätä, niin ei tapahdu yhtään mitään, vaan pitää klikata ainoastaan näitä hotspotteja. Mä laitoin tänne lisää hotspotteja esimerkiksi tohon ja tohon. Ja sitten tämä oikea vastaus on tuolla. Ja näistä oikea vastaus on siis tämä summa. Ja jos mä otan ton pois ja laitan nämä kaksi, niin tulee väärä vastaus. Seuraavaksi näytän teille, miten nämä kirjanmerkit toimii sitten näissä kysymysten asetteluissa. Ja jos esimerkiksi halutaan, että jos käyttäjä vastaa tiettyyn kysymykseen väärin, niin hänen pitää palata videossa taaksepäin, niin se tapahtuu näin. Eli nyt valitaan täältä, täällä on ainoastaan tämä yksi videoklippi täällä ylhäällä, niin klikataan se tähän auki. Ja tästä punaisesta aikajanasta tulee sitten tämmöiset kaksi eri muotoista plusmerkkiä tähän, niin klikataan tuosta bookmarkin kohdalta plussaa. Laitetaan tähän vaikka, että alku.
Ja sitten klikataan tuosta Save. Noin, siellä on kirjanmerkki. Ja tämän jälkeen mennään sitten tähän kysymykseen, mikä halutaan sitten vastaajan palata taaksepäin, jos vastaa väärin. Ja silloin mennään sitten tänne Quiz-osioon näissä ominaisuuksissa. Ja sitten täällä on, että last attempt, niin tässä tapauksessa on continue, eli se menee vaan eteenpäin siinä videossa, mutta jos me halutaan, että tämä vastaaja menee taaksepäin, niin sitten klikataan täältä jump to bookmark, ja täältä valitaan sitten tämä alku. Continue playing on the project. Eli nyt, jos mä vastaan tähän kysymykseen väärin, niin mun pitäisi palata tänne videon alkuun, että mä saan yrittää tätä uudestaan. Ja mennään katsomaan, miten se toimii. Taas Previewin kautta tänne testialustalle. Ja mennään tähän ekaan kysymykseen. Mä vastaan nyt väärin. Katsotaan, mitä käy. Mulla on vielä toinen vastausyritys. Vastataan vielä toisen kerran väärin. Ja nyt palautti mut takaisin tänne alkuun. Eli tällä tavalla pystyy näitä eri kysymyksiä määrittelemään, että mihinkä kohtaan videota haluaa vastaajan menevän takaisin. Esimerkiksi jos täällä vaikka näiden kahden kysymyksen välissä olisi täällä video, eli lisättäisiin tänne uusi slaidi, ja tähän väliin laitettaisiin video, me voidaan sinne laittaa sitten uusi kirjanmerkki, ja määritellä, että jos vaikka tähän kysymykseen vastaa väärin, niin joutuu palaamaan sitten tähän kolmoslaidin videoon takaisin. Mutta perusperiaatteeltaan tämä toimii aika simppelisti, tämä kirjanmerkkien lisääminen tänne Adobe Captivateen. Ja sitten viimeisimpänä mä näytän, että millä tavalla sä pystyt tänne lisäämään tähän videon tekstitykset. Ja sitten tämä meneekin vähän monimutkaisemmaksi täällä Captivaten puolella, eli sulla täytyy olla erillinen ääniraita siitä videosta, mihin sä sitten ne tekstitykset lisäät. Ja mä oon tänne valmiiksi nyt lisännyt jo uuden videoklipin, jossa ei ole siis ääntä nyt ollenkaan, koska me ei haluta, että videosta tulee ääntä ja sitten sitä ääniraidasta tulee ääni, vaan mä oon erottanut tästä klipistä valmiiksi ääniraidan. Ja sen ääniraidan lisääminen tapahtuu sitten tästä slaidista klikkaamalla oikeeta. Ja klikataan täältä audio ja import. Ja valitaan tuosta dia 2, koska se on tämän oikein slaidin ääniraita. Ja nyt me päästään tänne muokkaamaan näitä tekstityksiä. Ja mulla on täällä valmiina kellotettu tänne mun PowerPoint-tiedostoon nämä tekstit, mistä mä ihan kopioin nämä. Tänne Captivateen. Ja sitten kun halutaan seuraavaan kohtaan, mistä tekstitys alkaa, niin sitten siirretään vaan tämä punainen kursori siihen. Mennään tonne. Ja sitten painetaan plussaa. Plussasta saadaan aina sitten heti automaattisesti tuohon seuraava kohta, mistä tekstitys alkaa. Ja ihan kopioi liitä meiningillä nää tähän saadaan. Mä muutan tämän värin mustaksi, että se näyttää paremmalta tuossa itse videossa sitten. Ja täällä on sitten vielä viimeinen kohta, mihin laitetaan sitten tämä viimeinen lause. Ja tässä tulee sitten myös sellainen juttu, että pitää muistaa synkata tämä ääni ja kuva kohdilleen sitten myös siellä lopullisessa videossa. Ja kun tekstitykset on saatu tänne, se näyttää täällä aika hyvältä. Siellä näkyy kaikki 3 eri tekstityskohtaa. Ja tämän jälkeen mennään täältä rattaasta oikealta ja klikataan täältä Show Closed Captions, eli silloin ne näkyy sitten siellä videossa. Klikataan Apply, suljetaan ja sen jälkeen tallennetaan täältä alhaalta Save. Noin. Ja nyt jos ajatellaan tätä, että se ei ihan suoraan tosta ala puhumaan, siinä on sekunnin viive, niin laitetaan tuohon sekuntiin se noin suurin piirtein. Ja nyt sitten mennään taas Previewiin katsomaan, että miltä tämä
kuulostaa ja näyttää. No niin, nyt sitten ollaan taas täällä esikatselun puolella ja käydään samalla katsomassa nyt, että miltä tämä meidän tekstitys, äänisynkkaus näyttää sitten itse videolla. Kelataan sinne valmiiseen kohtaan. Thank you, Ari. I'll continue from this. This presentation was first held at the 7th International Conference on Smart Energy Systems on September 2021 in Copenhagen. This video is a slightly shortened version of the original presentation and is in interactive format. No sehän toimii aika hyvin jo valmiiksi, eli ääni menee hyvässä synkassa tämän meidän puhuvan pään Annan kanssa, ja tekstikin tuli aina oikeassa kohdassa. Eli tämä toimi niin kuin pitikin, mutta tämä vaatii harjoittelua, jotta sen saa täällä Captivateissa, varsinkin nämä synkkaukset kohilleen. Tämä on monta kertaa yrityserehdystoimintaa, eli sitten katsoo, että se on puoli sekuntia liian jäljessä tai etuajassa. Tätä täytyy sitten muokata pikkuhiljaa, mutta esimerkkinä näin.